15 sekuntia. Lähetys lähettäjälle. Jollain tavalla päästiin liikkeelle. Petri Strand johtaa ja ihan toisena. Kutsiinko 3 sekuntia ero Jesse Kähkönen. Kolmantena Markus Henriksson neljäntenä. Riku Tuolan kuudentena. Riku viidentenä. Markku Henriksson kuudentena. Sitten Mikko Mäkinyli, Henrikki Aasi, Kyykkäri, eli saa nyt pittejä, on jäänyt matkan varrelle. Eli Petri Ström, Jani Hohjo, se kähtyy vaikka sen, että se liittyy Riku Tolonen, Marko Ilkoon, Mikko Mäkinyli, Tommi Ylimäki, ei kuin Juha. Yli Helsinki ja sitten Tommon Ylimäkään. Petri johtaa 2 sekuntia. Sitten on Jani Hovin, joka kolmantena on Kähkösen välillä on sellainen 7 sekuntia. Sitten on taas Kähkösen ja Tolosen välillä sekunti tai puoli. Kaksi minuuttia on ajettu. Edelleen Strömholm, Kähkönen, Tolonen, Henriksson. Nyt on Henriksson tulossa 6. ja tuota Marko Eko noussut 5. Petri Ström, Jani Hovi, Jesse Kähkönen, Tolonen, Egon Henriksson. Edelleen aika tiukkaa. Strömin ja Hovin väli on 1,8 sekuntia. Tämä viimeinen pitää. 30 ajettu. Ja edelleen 2 sekunnin ero ykköseen kakkosen välillä. Sitten on nelosen Riku Tolosen ja viidentenä Marko Eklundin välillä on sellainen sekunnin ero. Hovi, Kähkönen, Tolonen, Eton, Mäkinen, Ylimäki, Yli Henrikki. Henriksson on näkynyt. Sitten on auton kanavilta. Liikuu hyppäjä. Tai tiedokkia. Strömmin ja Hovi. Eho tasan sekunti. Ja 4,5 minuuttia ajettu. Eli vielä pari kierrosta kerkiä ja vetää, jos kaikki menee yli. Ja
Jesse Kästinen kolmantena, Marko Ekon neljäntenä, Tolonen viidentenä, Ylimäki kuudentena, Mäkinen seitsemäntenä. Ja 4:50 tai 5 minuuttia. Riku Tolonen maalista, Mikko Mäkinen maalista, Ylimäki maalista. Ström, Hovi, Kähkönen maalista, Eikon maalista, eli kaikki liikkuvat aukot maalista.